Tervehdys. Terve vaan. Katsotaan, jos mä löydän tästä jonkun mukavan asennon. Tämä saattaa olla ehkä kunnianhimoista ottaa tämä kahvikuppi tähän. Ottaen huomioon, että mulla ei ole pöytää tässä lähettävillä, missä mä sitä pitäisin. Joo, itse asiassa hatanpas tuolla tollanen. No niin, uusi yritys. Hyvää huomenta kaikille yhdelle kahdelle henkilölle, jotka tätä sattuu katsomaan. Tämä on tällainen kokeilu, eksperimentti. Mä aion nyt yrittää tehdä videomuotoisen podcastin, jos mä puhun itsekseni ja kuvaan sen samalla. Tämä on tietyllä tavalla niin tallennus mun jokapäiväisestä kuvitelmista, mutta tässä on vähän muutakin taustalla. Mä oon pitkän aikaa mä oon viimeisen vuoden ajan about seurannut sellaista sisällöntuottajaa kuin Karle Hurtig, joka tekee podcasteja. Hänellä on tämmöinen keskusteluohjelma, missä hänellä on vieraita ja he juttelee muutaman tunnin ajan kaiken maailman asioista. Mutta tuossa keväällä niin tuli, ja näiden vieraiden kautta mä oon sit löytänyt tämän kyseisen jätkän. Niin se on aika ilmeisen tunnettu tyyppi näissä Helsingin taiteilijaporukoissa tai vastaavissa. Siinä on ollut paljon paljon sellaisia muusikoita ja muita tällaisia tyyppejä, joita mä oon seurannut ja jotka mua on niinku kiinnostanut. Ja ne on sitten ollut vieraana tässä ohjelmassa. Sitä kautta mä oon tämän ohjelman löytänyt viime vuoden puolella. Keväällä kun tuli toi korona, niin Karle sitten rupesi tekemään tällaisia vlogijaksoja, jossa hän puhuu itsekseen ilman sitä vierestä. Ja sitten mä huomasin, että nämä jaksot monesti, ei aina, mutta monesti oli jokseenkin niin kuin anteliaampia. Ei siis antoisampia kuunnella. Ja sitten niin kuin vähän sitten lähti tämmöinen niin kuin ajatusketju. Et monesti esimerkiksi kauppareissuilla tai muuten kun mä kävelen tuolla yksinäni, niin pään sisällä tulee vähän niin kuin käytyy tämmöisiä kuvitteellisia keskusteluja. Mä mietin jotain pointtia, jonka mä oon kuullut jossakin Karlen podcastissa. Sitten mä keskustelen siitä itsekseni, mutta niin kuin pääni sisällä. Ja tää nyt ei ole sinänsä mikään uusi juttu. Mä oon käynyt keskustelua pääni sisällä about niin kauan kuin mä muistan. Ja se ei varmaan ole mitenkään erityisen tavatonta. Mutta se, että muutama viikkoa sitten, ei kyllä sitä varmaan pari kuukautta, niin mä oon miettinyt, että tällaista projektia. Että mä kuvaan tämän videon, mä laitan sen tonne YouTubeen ja sit mä en tee mitään. Mä annan sen olla siellä. Mä makustelen sitä jonkin aikaa, että miltä se tuntuu. Katsoisinko mä tämmöistä itse. Vaikka mulla olisi niin kuin jossain Instagramissa ehkä 200 seuraajaa, mitä olisi 250 ehkä. Niin mä en haluaisi lähteä niin kuin promoamaan tätä, koska mä tiedän, että mulla ei ole sellaista alustaa, että mä saisin niin kuin tästä jonkinnäköistä niin kuin oikeasti yleisöä tänne. Veikkaan ja uskon, että suurin osa mun Instagram-seuraajista niin ei välttämättä välittäisi kuunnella tunnin mittaista höpötystä minusta itsestäni. Niin mä ajattelin, että mä teen tämän lähtökohtaisesti itseäni varten.
Ja siihen on syynä vähän se, että niin kun, mulla on jo nuoresta saakka ollut tällainen niin kun toistuva kuvitelma semmosesta, että niin kun, mä oon kattonut paljon YouTubea niin kun elämäni aikana, niin kun tosi paljon. Käytännössä mä opin englannin kielen niin kun suurimmaksi osaksi YouTuben kautta. Ja mulla on aina ollut suosikki sisällön tuottajia erilaisista genreistä. Ja mä oon aina haaveillut siitä, että mä matkisin sitä, mitä ne tekee. Esimerkiksi joskus 12-vuotiaana niin YouTubessa niin tosi isona, tai siis silloin kun mä olin 12, niin YouTubessa oli tosi isoja niin kuin tämmöiset action-filmipätkät, jota tyypit teki niin kuin amatöörimäisesti. Ja suosituin varmaan oli Freddie Wong. Ja siitä mä tykkäsin tosi paljon. Toinen suosittu oli Corridor Digital. He teki tosi hyvän näköistä jälkeä. Ja heistä inspiroituneena, niin mä toivoin silloin joululahjaksi videokameraa ja mä rupesin kaverin kanssa tekemään meidän omia action-filmipätkiä. Niissä oli aivan, voitte kuvitella, aivan huikeat storylineit aina ja Airsoft-pyssyillä sitten larpattiin jossain. Näiden videoiden julkaisuprojekti suurimmaksi osaksi kaatui aina siihen, että mä en jaksanut opiskella editoimaan niitä tarpeeksi hyvin, että mä olisin saanut ne aseilla ampumiset näyttää siltä, että siinä oikeasti ammutaan. Mä oon aina ollut huono itse opiskelemaan tällaisia taitoja. Ja tästä päästäänkin siihen, että mulla on pitkään ollut haaveena tehdä vaikka mitä. Mutta hirveän vähän mä oon ikinä mitään tehnyt, jos niinku ihan totta puhutaan. Et mä oon haaveillut musiikin tekemisestä, tuottamisesta. Sekin on hyvin pitkäaikainen haave, ja se on aina riippunut siitä, että millaista musiikkia mä oon sattunut kuuntelemaan. Tosi nuorena mä halusin ensin bändin itselleni, missä me oltaisiin tehty metallimusiikkia. Mutta sitten mä oon alkanut kuuntelemaan koneellisempaa musiikkia ja mä oon haaveillut siitä, että mä osaisin tehdä semmoista. Eli tää siis toistuva teema on se, että mä oon aina haaveillut siitä, että mä saisin tai niin kun tuottaisin jotain sisältöä johonkin. Ja mä oon haaveillut siitä, että mä saisin puettua niin kun jotenkin tuotettua niin kuin taiteellisesti sellaisia kuvitelmia, mitä mulla on pääni sisällä. Että mitä olisi siistiä, jos olisi. Mutta tähän asti niin suurimmassa osassa kaikki nämä haaveet niin on jäänyt haaveen tasolla. Ja ne on kaatunut aina siihen, että mulla ei ollut mä en ole jaksanut niin kuin nähdä vaivaa sen eteen, että mä olisin oikeasti saanut ne aikaiseksi. Eli niistä haaveilu on ollut paljon kivempaa kuin sitten se, että yrittää lähteä toteuttamaan niitä. Mutta nyt siitä mä ajattelin tuossa muutama viikko sitten, että mä nyt vaan teen tämmöisen. JME, brittiläinen räppäri, sanoi edellisenä levyllään. Hän on siis valtavan suosittu, mutta ei tunnu ottavan sitä paljon itteensä. Hän sanoi näin, että music is the reason I make music. I am the person that I make it for. Se on mun mielestä tosi hyvä filosofia. Ja jos mä ikinä tuottaisin jotain musiikkia, videoita, taiteellista sisältöä, ihan mitä vaan, niin mä toivoisin aina, että se olisi mulla samanlainen periaate siinä taustalla. Sen takia mä oon nyt päättänyt, että mä teen tämän. Mä teen tänne, laitan sen sinne nettiin johonkin ja sitten mä katselen sitä itse, jos mua huvittaa. Koska mä haluaisin itse olla tyytyväinen tekemääni jotenkin tuotantoon, en tiedä. Anyway, tässä on paljon muutakin puhuttavaa, mitä oli ajatuksena. Mä listasin niitä itselleni tähän puhelimeen, mutta nyt kun mä käytän tätä nauhoitusvälineenä, niin tää on ehkä vähän hankalaa tästä samalla.
No, aloitetaan vaikka ihan uutisista, niin kuin siitä mitä on tapahtunut. Alkuun unohtui sanoa, että nyt eletään marraskuuta 2020. Vuosi on ollut aikamoinen, on ollut historiallinen vuosi. Mun mielestä aika siisti vuosi. Mä ymmärrän, että monille ihmisille tämä vuosi on ollut täynnä ahdistusta ja ongelmia rahan ja toimeentulon kanssa ja paljon paskoja juttuja. Ja mä tiedostan nämä ongelmat täysin, enkä yhtään vähättele niitä. Mun mielestä on siitä huolimatta ollut siisti vuosi. Tuntuu, että jotain vihdoinkin niin kuin on tapahtunut. Tällainen niin kuin, jotain niin kuin, joku tämmöinen yleismaailmallinen tapahtuma, mitä voi muistella. Edellisenä 5 vuotena ei ole oikein tapahtunut mitään. Niin mä näen tässä paljon positiivisia asioita. En siis positiivisia asioita, mutta mä katselen tätä silleen, että onpas kerrankin tapahtunut jotain. Vuosi on ollut tosiaan ainutlaatuinen tähän asti. Ja nyt eletään marraskuuta. Puista on lähtenyt lehdet. Ja mä oon viime vuosina tykännyt ajatella, että siinä vaiheessa kun puista lähtee lehdet, niin mennään vuoden 5. vuoden aikaa. Tässä on taustalla sellainen filosofia, että mä en pidä sitä enää kovin syksyisenä enää, kun on marraskuu ja puista on lähtenyt lehdet. Sen sijaan mä pidän sitä niin kuin tämmöisenä 5. vuoden aikana, että mitäs mä nyt tämän muotoilisin? On pimeätä, on paljon hämärää. Silloin kun sattumoisin, silloin kun ei ole pilvistä, niin on myöskin auringonlaskuja. Niitä nyt on jokaisen vuoden aikaa, mutta marraskuussa niistä tekee niin kuin erityisen sen, että ne tulee aikaisemmin joka päivä. Ja mä tykkään ajatella, että päivänvaloa oppii arvostaa, sit kun sitä on vähemmän. Auringonlaskuja oppii arvostaa. Ja siniset hetket, eli se hetki, kun aurinko on laskenut ja taivas kiiltää sinisenä. Maa on mustaa, metsät on mustia. Nurmikko voi vihertää silleen tummanvihreitä. Taivas on sininen, maa on musta. Se tiettyinä hetkinä niin tällainen marras-joulukuun aika, kun ei ole lunta, niin mä näen siinä paljon niin kuin aihetta tällaiseen runollisuuteen tai niin kuin paljon romantisoinnin aihetta. Mä ymmärrän, että tämä kyseinen vuoden aika niin on suurimmalle osalle ihmisistä varmasti niin kuin se kaikkein epämiellyttävin. Että syksyn yleensä pelastaa se, että puiden lehdet on kivan värisiä. Ja olen siitä aivan samaa mieltä. Mutta se, että niin kuin marraskuu niin on vaan kylmä ja on niin pimeä koko aika ja kaikkia masentaa ja tulee kaamosmasennus ja ei ole edes lunta ja ei ole edes talvi. Mutta itse näen siinä myöskin just tämmöisiä hetkiä, joita niin kuin liittää tähän vuoden aikaan erityisesti. Tämä kaikki alkoi, kun mä olin armeijassa tasan 2 vuotta sitten tähän aikaan. Ja silloin alkoi olla se, että kun sunnuntaisin, niin mentiin autokyydillä takaisin sinne kasarmille, niin oli just taivas sinisenään. Ja sitten kuunneltiin jotain kitaramusiikkia siinä, oltiin hirveän melankolisia, koska me oltiin taas menossa viikoksi sinne kärsimään. Viikonlopun huvit ja rentous oli takana päin ja taas oltiin menossa kohti kasarmia, kohti yksikköä ja aika masentuneena siitä. Ja sitten siellä kasarmilla ollessa ne iltaiset sotkureissut kävelee sinne sotkuun ja ne polut on valaistu, metsä ympärillä on mustaa
taivas on sininen. Yksi syy, miksi mä todella tykkään asua kaupungissa tässä vuoden aikana, niin on just toi katuvalaistus. Mun mielestä se on tosi kivan näköistä, kun karttua valaistuu. Ja katu itsessään kiiltää. Nyt tässä päästiin saman tien heti tällaiseen tosi niin kuin tällaisen pohdiskeluun. Mä en ole ihan varma, oliko tämä niin kuin se suunta, mihin mä halusin mennä tällä ensimmäisellä jaksolla, mutta hei, tämän takia näistä varmaan niin kuin pitää tehdä, että oppii. Puhutaan vähän uutisista. Viimeisen parin viikon ehdottomasti suurin uutinen on ollut Karabahin sota. Tiedän, että ajattelitte, että sanoisin USA:n presidentinvaalit, mutta ei. Karabahin sota. Siellä kuolee ihmisiä. Mä pidän sitä tärkeämpänä. System of a Down julkaisi biisin siihen liittyen, koska he on armeenialaissukuisia. Ja Karabahin sodassa tosiaan taustanahan on se, että neuvostojohtajat bolshevikit suuressa viisaudessaan päätti antaa tämmöisen maan, joka on ollut armeenialaisten asuttama niin kuin ennen raamatun aikoja jo, eli tuhansia vuosia. Armeenialaisten kanssa asuttama tämmöinen vuorilaakso, niin he neuvostosotilaat päätti, että laitetaan se tuonne Azerbaidžanin puolelle, piirretään se raja tähän. Totta kai sitten myöhempinä vuosikymmeninä Neuvostoliiton aikana, niin sinne muutti paljon asereja, ja 90 vuonna, niin oliko nyt about 20 vai 30%, niin sen alueen väestöstä oli jo azerbaidžanilaisia tai asereja, niin että se ei ollut täysin monokulttuurinen armeenialainen maa enää siihen aikaan, tämä Karabahin alue. Mutta se, että nämä kyseiset tyypit, jotka oli siellä aina asuneet, olivat aina halunneet liittyä osaksi Armeeniaa. Armeenia oli aivan varma, että tämä alue kuuluu heille. Ja suurin syy siinä taustalla, että miksi bolshevikit antoi sen Azerbaidžanille, oli miellyttääkseen Turkin johtajaa Ataturkia. Azerit ja turkkilaiset on veljeskansoja. Mä en tiedä kuinka lähellä niiden kielet on toisiaan, mutta ne on aika lähellä. Olisiko vähän niin kuin Suomi ja Viro ehkä. Mutta he molemmat on muslimikansoja. He pitää toisten puoliansa. Aina pitänyt toistensa puolia. Niin bolshevikit yritti miellyttää Turkin johtajaa sillä, että he antaa Azerbaidžanille enemmän maata kuin Armeenialle. Se ei onnistunut. Jos muistatte, niin Turkissa on myös tapahtunut sellainen yksi maailmanhistorian isoimmista kansanmurhista, jonka kohteena oli tietenkin juuri armeenialaiset. Kaikesta tästä johtuen armeenialaiset on niin kyllästyneitä ja niin tämmöisiä niin kuin katkeria tästä tilanteesta, että he ei oikein ei ole mitään chanssia, että he tulisi toimeen Turkin tai Azerbaidžanin kanssa. Ainut heidän kaverinsa on siis Venäjä, jolta on koettaneet olla tosi kaverillisia, välttämättä saamatta siihen niin kuin minkäännäköistä vastakaikua. Okei, takaisin siihen, mitä tapahtui vuonna 1990. Neuvostoliitto kaatuu, Azerbaidžan ja Armeenia itsenäistyy, Armeenia vallottaa Karabahin ja ympäröivät alueet, jotka kuuluu myöskin Azerbaidžanille, jossa asuu asereita. Tästä kaikesta johtuu se, että kyseisellä alueella niin kuin ensinnäkin kuolee kymmeniä tuhansia ihmisiä ja noin 1 miljoona aseria joutuu pakenemaan tältä alueelta. Vai mitenkä se meni? Niin kuin noin 1 miljoona aseripakolaista tulee. Ja lopputulos on se, että Armeenia kontrolloi tätä aluetta. Kukaan ei tunnusta sitä kumminkaan, että se kuuluisi Armeenialle. Kukaan ulkovalloista, joten laillisesti se kuuluu edelleen Azerbaidžanille. Ja niin, tästä lähtien niin aseritkin on ollut aika kiukkuisia. Tänä kesänä sitten kävi se, että ne hyökkäsi sinne uudestaan nuo aserit Turkin avustuksella ja oliko eilen, kun tuli aseleposopimus.
musta nyt alkaa tuntua, että tästä ei tule mitään. Mun pitää ehkä yrittää uudestaan. Mun public speaking taidot ei välttämättä ole just nyt sellaisessa tilassa. Toisekseen mulla ei ole niin kuin tarpeeksi selkeää semmoista niin kuin tiekarttaa siitä, mistä mä puhuisin ja miten mä jäsentäisin mun ajatuksia. Tämä on varmasti hyvin kaoottista seurattavaa yhtään kenelle, kuka tätä yrittää seurata. Mutta takaisin original pointtiin, tämän viikon suurin uutinen oli aseleposopimus Azerbaidžanin ja Armenian välillä. Tämä on iso juttu niin kuin sen alueen maailmanpolitiikalle, muslimien ja kristittyjen suhteelle, koska kyseisen soppaan on tietysti sekaantuneena vähintäänkin Venäjä, Turkki, Ranska, Iran, olisikohan muita, Pakistan. Joo. Kuulitteko muuten pari viikkoa sitten pakistanilainen poliitikko, paikallinen perussuomalainen joku jäbä, niin ehdotti, tai siis vaati, mitenkä se on, ehdotti tällainen, että Pakistanin pitäisi käyttää ydinaseita sen takia, että Muhammedista on piirretty pilakuva. Se oli aika hot take. Ja se on hienoa ajatella, että tämmöisiäkin tyyppejä on olemassa. Mitäs sitten? Seuraavaksi mä voisin puhua vähän opiskelijaelämästä. Pitää tosiaan paikkansa, että olen opiskelija. Se on juurikin näin. Eli mä asun täällä toisella paikkakunnalla, kun mistä mä oon kotoisin. Asun Vaasassa. Opiskelen Vaasan yliopistossa kauppatiedettä. Nyt on toinen vuosi menossa ja opinnot sujuu hyvin. Ei ole suuria mutkia tullut matkaan vielä. Ja toistaiseksi on myöskin semmoinen fiilis, että aion päättää tai saattaa opinnot loppuun asti. Opintoihin tai opiskelijaelämä niin on monella tavalla varmaan semmoinen ainutlaatuinen vaihe elämässä. Monet ihmiset tuntuu sanovan, että se on parasta aikaa elämässä. Jos näin on, niin voi pojat. Kylläpä tulee surkea elämä. Ei vaan. Mä ymmärrän sen, että miksi siitä ihannoidaan niin paljon, vähän niin kuin nuoruutta. Mä näen, että tässä on samanlainen ilmiö taustalla, että nuoruutta ihannoidaan ja myöskin opiskelijaelämää ihannoidaan sen takia, että on paljon vapautta. Valtio maksaa opinnot. Opinnoista ei tarvitse maksaa mitään, niitä ei tarvitse rahoittaa, niitä ei tarvitse käydä töissä. Voi keskittyä siihen opiskeluun. Ja jos rehellisiä ollaan, niin se, että pääsee kaikista kursseista läpi, se vaatii tosi vähän ajankäyttöä per viikko oikeasti. Niin täällä Suomessa opiskelu ei ole kovin semmoista raakaa. Joissakin maissa se on. Esimerkiksi Sveitsissä on kuullut, että siellä on paljon rankempaa. Mutta Suomessa se, että jos haluaa päästä kaikista kursseista läpi, niin siinä onnistuu kyllä. Siinä onnistuu, jos sanotaan, että käyttää 10 tuntia viikossa siihen opiskeluun. Monesti se on paljon vähemmän. Itsellä ainakin on monesti ollut paljon vähemmän. Totta kai sitten varmaan, jos haluaa saada pemmoja kaikesta, niin sitten pitäisi käyttää vähän enemmän aikaa, mutta kyllä on kurssien välilläkin on niin iso vaihtelu, että joiltakin kursseilta saa todella helposti hyviä arvosanoja. Mä oon huomannut se todella helposti. Et siinä mielessä sitä on ehkä vähän alittanut odotukset, että opiskelua pidetään jotenkin silleen asiana, joka vaatii paljon älyllisiä ponnisteluja. Ja on se ihan totta.
se tekee varmasti hyvää, niin kuin, saa fiksun oloiseksi, että joka päivä joutuu vähän käyttämään noita niin kuin aivoja ja miettiä, että miten nämä asiat menee ja oppii uutta. Mutta noin pääsääntöisesti niin aika letkeätä elämää. Kyseessä on aika letkeä elämä. Ja se, että niin kuin opintojen ohella ehtisi tehdä vaikka mitä. Paljon eri juttuja. Et mä veikkaan, että tää nykyinen tila, missä mä oon, että tulee opintotuki, sitten tulee asumistuki, no questions asked. Mä maksan vuokran niillä ja mulle jää joku euro siitä käteen vielä sen jälkeen, joku pieni summa. Mutta sitten niinku elämisen mä kustannan lähes täysin niin opintolainalla. Ja sitten säästöillä, mitä nyt on joskus kerännyt, mutta en mä niillä tulisi toimeen, jos mä pelkästään niillä olisin. Eli opintolainalla. Siinä se on mun mielestä oikein silleen chilliä, kun itse nyt tosiaan aion valmistua ja kova on luotto siihen, että opintolainalle niin kuin saa silleen vastinetta. Mutta se, että niin kun nyt mulla on tällainen elämäntilanne, missä mun ei tarvitse huolehtia sinänsä siitä perustoimeentulosta, kun mä oon niin kun tehnyt itseni kanssa se sopimuksen, että mä valmistun tai niin kun mä pidän opinnot ajallaan ja että opintolainaa, niin en nosta turhaa. Niin nyt mulla on tässä niin kun muutaman vuoden ajan ehkä niin kun lähimpänä semmoista perustuloa, mitä voi olla Suomen nykyisessä systeemissä. Se, että monesti ihmiset miettii, että jos olisi perustulo, niin mitä kaikkea tekisi eri lailla, että mitä puuhaisi. Niin jos sen pistää tähän kontekstiin, niin onko mulla sitten tässä elämänvaiheessa eniten mahdollisuuksia tehdä sellaisia asioita, mitä mä oikeasti haluaisin tehdä työn ja opiskelun ulkopuolella? Onko tämä yksi niistä asioista? Ehkä. Jos mä olisin töissä samaan aikaan kuin nyt, niin en mä tiedä tekisikö mä tätä. Ehkä tekisin. Kyllä mä varmaan itse asiassa tekisin. En mä tiedä. Mä oon aina jotenkin vähän karsastanut. En ole aina karsastanut, mutta viime vuosina mä oon jotenkin ruvennut karsastamaan sitä, että sanotaan näin, että itse kun olin puolen vuoden ajan töissä viime vuonna, 8 tuntia päivässä, 5 päivää viikossa tein ruumiillista työtä, niin siinä aikana, niin ensinnäkin, no joo, kyllä se väsytti, että kun nukku vähemmän, kävi töissä, niin sen työpäivän jälkeen oli aika väsynyt, mutta tietyllä tavalla siihen väsymykseenkin sitten tottu, ja musta tuntuu, että mä sain siitä työssäkäynnistä niin paljon rytmiä mun omaan elämääni, että sit mun oli paljon helpompi niin kun rytmittää myös sit vapaa-aikaa. Et jos oli harrastuksia, niin se oli helppo niin kun määritellä itselleen, että milloin tekee se, milloin tekee mitäkin. Kun taas nyt kun mä herään tuossa aamulla, ei mulla ole mitään, mitä mun pitäisi tehdä tänään. Mulla on viikon loppuun mennessä pitää tehdä tiettyjä asioita, mutta nyt on keskiviikko. Mulla ei ole mitään hommia, mitä tänään pitäisi tehdä. Mulla ei ole mitään, mihin pitäisi mennä tänään tekemään jotain tietyksi määräksi tunteja tietyllä aikavälillä. Ei ole semmoista. Mun pitää päättää mun oma ajankäyttö itse. Niin lähes aina se johtaa siihen, että mä teen päivässä on semmoisia tunteja tai semmoisia ajanjaksoja, kun ei mitään ei tapahdu. En mä tee mitään järkevää. Se on ongelma. Ja se on ongelma ainakin itselläni. Mä en tiedä, johtuuko se sitten nimenomaan tästä elämäntyylistä, että ei ole mitään rytmiä siinä. Vai onko se voisiko tämän korjata jotenkin silleen, että vaan opettelisi aikatauluttamaan elämäänsä paremmin.
Sen mä ainakin tiedän, että jos mä opettelisin tai koittaisin päättää, että mä herään joka aamu 8, niin se ei toimi. Mä oon koittanut sitä ja se ei toimi. Että niinku, tästä tulee semmoiset asiat kuin huono itsekuri. Itsekuri, niin esille. Että jos on joku syy, niin kyllä mä sitten pystyn herään 8. Mutta jos ei ole, jos se on minun päätettävä, että haluanko mä herätä 8, niin sitten kun kello soittaa tuossa, mä nukun, kello soittaa 8, niin kyllä mä sitten tein sen päätöksen, että mä jatkan vielä parin tuntia unia. Että näin se menee. Tää on mun kokemus tästä. Ja näin. En tiedä, avautuuko tuossa ollenkaan se pointti. Mä tiedän, että monet ihmiset on tästä eri mieltä. Karle Hurttikin, niihin mukaan lukien. Hän sanoi, että kun hän on ollut taideteollisessa korkeakoulussa ja siellä porukka sanoi, että pakko on paras motivaattori, niin hän oli sen kanssa aivan eri mieltä, että hänen mielestään niin kaikki parhaat ideat on hänelle tullut silloin, kun hän on ollut joutilas tai jotain vastaavaa. Toi on tietysti vaikea asia mennä arvioimaan. Onko mulla nyt semmoisia hyviä ideoita enemmän, kun mä en ole jatkuvasti rasittunut tai kun mä olen tosi paljon joutilas? Mä koen, että ei, mutta kyllä se saattaa silti olla niin. Sitä huolimatta, mitä katsotaan, niin jos katsotaan yhteiskunnallisesti tätä samaa ilmiöä. Että tulisiko meidän sitten lisätä sitä joutilaisuutta? Pitäisikö meillä olla perustulo? Että lisätään sitä joutilaisuutta ja sitten niinku lisätään niitä hyviä ideoita, mitä ihmiset saa. Olisiko siitä meillä enemmän hyötyä? Mä veikkaan, että ei välttämättä. Kun se, että niinku, jos meillä olisi perustulo, niin se oikeasti perustuisi täysin vaan siihen, että meillä olisi tarpeeksi kova BKT, että me pystyttäisiin niinku yhteiskuntana rahoittamaan tämmöinen järjestelmä. Niin siinä tapauksessa sen täytyy olla joko semmoinen niin kuin tosi iso panostus, tai sitten monet on teorisoinut, että se oikeasti lisäisi kokonaistuottavuutta. Mutta siihen mä en itse välttämättä hirveästi usko. Mä uskon, että jos ihmisten ei olisi pakko käydä töissä, niin kaikki ihmiset ei kävisi töissä. Et et monille ihmisille se töihin menemiseen, niin paras motivaattori on juurikin se pakko. Ja sitten mitä tulee tämmöisiin töihin, jota kukaan ei halua tehdä, niin jos kenenkään ei olisi pakko tehdä niitä, niin mitä niille töille kävisi? Tämmöisiä asioita mä mietin. Mä olen ollut perustulon kannattaja. Sitten mä oon miettinyt tätä asiaa. Ja nyt mä oon taas siinä vaiheessa, että mä en tiedä. Mä en tiedä, onko se olisiko se hyvä vai huono asia. Mutta yhdestä asiasta mä oon varma, sitä täytyy kokeilla. Kaikkea täytyy kokeilla. Ja perustuloa täytyy kokeilla jossain vaiheessa. Sitten tiedetään. Jos se oli paska idea, niin no, ei sitä kyllä, siis jos perustuloa kokeillaan, niin se kyllä jää pysyväksi. Mä oon aika varma siitä kanssa. Et joku voi sanoa, että meidän nykyinen sosiaaliturvakin oli vaan kokeilu. Joo, mutta sen jälkeen kun tuommoisen järjestelmän on luonut, niin et sä voi sitä poistaa mitenkään ilman, että tulee aika iso vastustus. Että jos nyt tulisi perustulo, ja sitten seuraava hallitus olisi silleen, että okei, tää syö liikaa rahoja, me ei voida ylläpitää tätä enää, niin sitten, joo, että meidän pitää nyt lakkauttaa tämä perustulojärjestelmä, tämä oli nyt vaan kokeilu, niin nyt lakkautetaan tämä. Niin sitten tulisi just se, että ettekö te välitäkään työttömistä? Ihmisiä joutuu nyt sillan alle, kuolee nälkään. Eikö kokoomus ollenkaan välitä? Politiikka on hienoa. Toivottavasti mä en ikinä joudu eduskuntaan. No yksi kaveri, joka kyllä haluaisi varmaan sinne. Varmasti on useitakin tuttuja kavereita, jotka haluaisi eduskuntaa. Se on vaan, että sitten mitä tulee tähän poliittiseen järjestelmään, niin saako sillä niin kuin ihmisistä parhaan irti.
Ei välttämättä. Tässäkin on asioista Carl Hurtig puhuu paljon. Ehkä eniten. Eniten hän ehkä puhuu. Mitkähän olisi semmoiset asiat, mistä Carl Hurtig puhuu eniten? Kyllä varmaan oikeasti eniten on just se poliittisen järjestelmän uudistaminen. Toiseksi isoin on kapitalismin jotenkin uudelleen. En mä tiedä, mikä se ehdotus siinä taustalla on. Mutta siis kapitalismista puhutaan myös paljon. Se on raskasta kuunneltavaa itselleni, joka on niin vahvasti kasvanut markkinaliberaaliksi. Ja joka kerta kun joku sanoo, että kapitalismi aiheuttaa sitä ja tätä, niin päässä alkaa kellot soida kili. Ja sitä on äärimmäisen vaikeaa kuunnella. Mutta silti mä haluan kuunnella sitä. Mä haluan, että kapitalismia kritisoidaan ja mä haluan kuunnella sitä kritiikkiä, koska mä haluan haastaa mun omia ajatuksia siitä, vaikka se ärsyttää tosi paljon. Se ärsyttää vain julmettomasti. Mutta tää on osa tämmöistä niinku laajempaa projektia. Että niinku, mä oon nyt 22-vuotias. Mulla on paljon mielipiteitä ja tällaisia asioita. Paljon on poliittisia mielipiteitä, joo. Sanotaan näin. Ja monet niistä on pysynyt samanlaisina jo vuosia. Mutta siitä huolimatta, niin mä muistan silti sen ajan, kun mä olin nuori teini. Ja mä mietin, että miksi ihmeessä varakkaat ihmiset saa lapsilisiä. Että eihän ne niillä mitään tee. Ja niin, mä muistan paljon tällaisia ajatusmalleja, joita mulla on ennen ollut asioista. Ja mä muistan, miksi mä ajattelin niin, tai mistä se niin kuin tuli. Niin siitä on jäänyt, ja mä oon muuttanut mieltäni asioista, joo. Siitä on jäänyt vähän tämmönen niin kuin mietintä sitten, että mitä kaikkia mielipiteitä ja ajatuksia mulla on tällä hetkellä, joista mä tulevaisuudessa on eri mieltä itseni kanssa. Mitä on semmoisia asioita, mistä mä oon väärässä? Koska olisi niin kuin aivan bananas väittää, että näin ei olisi, että niin kuin kaikki asiat, mistä mä oon jotain mieltä, niin mä olisin kaikesta jollain tavalla oikeassa. En varmasti ole. Ja se on sama niin kuin jokaiselle ihmiselle. Ja siinä on niin kuin asteeroja. Että ilmastodenialisti ja ilmastoalarmisti on varmasti molemmat väärässä. Enemmän tai vähemmän, mutta siinä on asteeroja. Toinen on enemmän väärässä kuin toinen. Niin mä oon niinku koittanut, kun mä oon aktiivinen Twitterin käyttäjä esimerkiksi, niin mä koitan seurata ihmisiä, joilla on erilaiset mielipiteet kuin mulla. Ja se, että vaikka mä niinku joka päivä luen niiden kannanottoja sitten jostakin joku motherfucking Iikka-kivi taas siellä, niin ne heittelee niitä hot takejään siellä. Justiin niin viime viikolla tuli vasemmistonuorilta tää, että 5 miljoonan varallisuuskatto idea. Joo, aivan loistava idea. Siis mä todella toivon, että tätä lähdetään kokeilemaan. Niin, tämmöisiä asioita, eriäviä mielipiteitä, poliittisia juttuja, niin tämmöisiä asioita, jotka kun mä luen, ja tää nyt oli vaan niin kuin tämmöinen esimerkki, mä en nyt tarkoita vasemmistolaisia niin kuin ylipäätään, siis kaikista puolueista löytyy ihan vitun tyhmiä ehdotuksia. Se on niin kuin pakko tehdä selväksi. Mä tiedän, että mä usein puhun vasemmistoliitosta tai jostain tämmöisistä niin tietynlaiseen sävyyn,
olen siitä pahoillani. Vasemmistossa on varmasti fiksuja ihmisiä, joilla on hyviä ajatuksia ja uudistuksia. Mutta niin, kun tulee luettua Twitteriä joka päivä ja siinä timelineilla on tämmöinen joku tyyppi, jota mä seuraan vaan sen takia, että se on mun kanssa eri mieltä jostain asiasta. Ja sit se laukoo siellä näitä totuuksiansa ja mä luen sen ja mun aivoihin sattuu, että miksi joku ajattelee näin. Mitä on mennyt vikaan? Ja se niin kun ärsyttää hirveästi, mutta silti mä pidän sitä tärkeänä, että mä niin kun muistutan itseäni siitä, että on olemassa ihmisiä, jotka ajattelee näin. Ja heillä on omat syynsä ja ajatusmallinsa, jonka tuotteena he ajattelevat näin. Ja niin kun laittaa sen oman ajattelunsa sit myöskin niin kun kontekstiin. Et voi olla, että jos mä laukoisin näitä totuuksiani näistä asioista Twitterissä päivästä toiseen, niin siellä olisi joku toinen tyyppi niin kuin jostain toiselta poliittiselta laidalta, joka katsoisi niitä mun kirjoittamia juttuja olisi silleen, että mitä vittua tämä jätkä ajattelee. Että miten joku voi olla näin tyhmä, miten joku voi ajatella näin. Ja se on mysteeri. Koska minä varmaan suurimman osan ihmisistä tavoin, olipas omituisesti rakennettu lause, mutta minä ja varmaan suurin osa muistakin ihmisistä, niin ajatellaan, että meidän mielipiteet tämmöisistä poliittisista asioista, niin yleensä niin perustuu järkeen tai siihen, että on todisteita, että asiat on näin ja niin kuin, että pyritään olemaan oikeassa niistä asioista ja silleen, että on faktoja siinä tukena. Eikö niin? Että eihän nyt kukaan niin kuin suoraan myönnä, että heidän argumentointinsa politiikassa perustuu vaan niin kuin johonkin fiilikseen tai tunteisiin. Tai ehkä Li Andersson, jos se sanoo, että näin nämä asiat koetaan. Mutta sekin on silti se, että niin kuin perustuu tavallaan siihen faktaan. Tai siihen, että se kokemus tekee niistä asioista oikeita. Tai tämmöiseen kelaan. Niin. Onpas hyvää kahvia. Ihmiset ajattelee aina, että heidän niin kuin, poliittiset kannanottonsa tai niin kuin, tämmöiset jutut on loogisia. Mutta todellisuudesta varmasti niin kuin, suurin osa siitä joutuu niin kuin, menee siihen niin kuin, periaatteen tai niin kuin, tunteella ajattelun piiriin. Ja mun mielestä se ei ole huono asia. Tämä on tärkeä pointti. Mun mielestä ei ole huono asia olla periaatteellinen tai ajatella tunteella näitä asioita. Mutta se niinku justiin, että miten ihmiset voi olla eri mieltä faktoista. Se, että miten voi olla kaksi eri poliittista laitaa, jotka molemmat luulee olevansa niinku ajattelevansa loogisemmin kuin se toinen puoli. Se on mysteeri. Ja se, että kun itse on jossain vaiheessa, niin ennen ensimmäisiä kertoja, kun on päässyt äänestämään, itse asiassa paljon ennen sitäkin, mutta kumminkin, niin mä oon just niin kuin koittanut olla silleen, että mä en kannattaisi mitään Suomen puoluetta vaan sen takia, että mun ympärillä olevat ihmiset tekee niin. Että niin mä koittaisin niin kuin etäännyttää itseni siitä vanhempien vaikutuksen niin kuin piiristä tai siitä kaveriporukan, että jos minä yksilönä mietin näitä ongelmia, niin miten mun mielestäni ne pitäisi ratkaista. Ja se, että niin kuin, onko tämä mun ajattelu niin kuin loogista vai perustuuko tämä just siihen niin kuin johonkin ajattelumalleihin, että näin pitää ajatella. Mutta siitä huolimatta niin se on ollut sama puolue, jota vanhemmat ja ympärillä olevat ihmiset kannattaa. Niin onko mä vaan epäonnistunut siinä itseni etäännyttämisessä vai onko kaikki muut puolueet sitten niinku vähemmän oikeassa näistä asioista? Mistä se johtuu?
Tämä on asia, jota mä oon miettinyt. Että onko näin, että meillä on vain yksi puolue Suomessa, joka tekee järjen pohjalta niin kuin tämmöisiä loogisia oikeita päätöksiä näistä tietyistä asioista, mitä mä oon tarkastellut. Ei tietenkään ole, siis eri puolueilla on erilaiset niin kuin näkökulmat lähestyä asioita. Siitähän se johtuu. Mutta siitä huolimatta, että niin kuin, jos on tämmöinen empiirinen todiste, että katsotaan puolue ja sitten ne asiat, mitä ne on tehnyt. Niin kuin puolue, ne ongelmat, mitä ne on yrittänyt ratkaista ja keinot, joilla ne on yrittänyt ratkaista. Ja sitten katsotaan, kuinka hyvin ne on toiminut. Nämä kyseiset keinot näiden ongelmien ratkaisemiseksi ja mitä muuta niistä on aiheutunut, niin se pitäisi olla aika selkeää niin kun nähdä, että minkälaiset toimet toimii ja minkälaiset toimet ei toimi. Mutta joo, jos politiikkaa yhtään tarkemmin sit seuraa tälleen niin kuin pitemmällä aikavälillä, niin huomaa, että sillä ei oikeastaan ole loppuun viimeksi merkitystä sillä, niin kuin, että mikä toimii ja mikä ei ole toiminut. Mä oon oikeasti hyvin pahoillani tästä, että mä käytän vasemmistoliittoa näin paljon esimerkkinä. Mutta se mulla vaan jostain syystä tulee eniten mieleen esimerkkejä tämmöisestä. Otetaan nyt vaikka niin kuin perusongelma. Valtion budjettiin tarvii vähän lisää rahaa. Mistä saataisiin lisää rahaa? Joka kerta kun vasemmistoliitolle esittää tämän niin kuin kysymyksen, niin about samat vastaukset sieltä tulee. Että veroja pitää nostaa tämmöiselle tietylle kansanryhmälle. Mutta sitten jos näytetään niin kun evidenssiä siitä, että okei, viimeksi kun meillä oli tämä sama ongelma ja silloin me tehtiin tämä, mitä te ehdotitte, ja nostettiin näitä veroja niin kun näille tietyille ihmisille, niin loppujen viimeksi siinä kävikin sitten silleen, että se verokertymä niin laski. Mites tämä on mahdollista? Niin no, tämä on tämmöinen kuvitteellinen debatti, jonka mä niin nyt kuvittelen tässä hetkessä. Tämä ei ole niin suoraan todellinen tapahtuma tai mitään sellaista. Mutta tämmöisessäkään tilanteessa, niin jos nyt kuvitellaan yhdessä tämmöinen tilanne, tämmöinen debatti, niin tämmöisessäkään tilanteessa niin tuskin se vasemmistoliitto sitten pyörähtäisi ympäri ja sanoo, että okei, sori, me oltiin väärässä. Et tehdään sitten jotain muuta. Että ei tehdäkään tätä, mitä me ehdotettiin. Jos kerran ennen se ei ole, niin kuin aikaisemmin sitä on yritetty ja se ei toiminut, niin ei sitten tehdäkään näin. Tämmöistä niin kuin mä en ole ikinä nähnyt politiikassa. Tämmöistä reagointia niin kuin debattiin tai tämmöiseen tilanteeseen. Mutta sitä huolimatta niitä on ihan jatkuvasti. Siis jatkuvasti on esityksiä ja puolueita, jotka on väärässä asioista. Tai silleen, niin kuin, että joo, toi teidän ehdotus, sitä on vähän niin kuin kokeiltu jo. Ja te itse teitte niin kuin päinvastoin kuin mitä te nyt sanotte. Ja se on politikointia. Veikkaan, että varmaan 90% ihmisistä vähintäänkin, varmasti enemmän Suomessa, niin tiedostaa sen, että, tai niin kuin on samaa mieltä siitä, että joo, tämmöinen niin kuin politiikka ja politikointi, niin sehän on ihan niin kuin perseestä tai niin kuin tälleen, että se ei ole niin kuin mukavaa seurattavaa. Katsoo eduskuntaa, niin ei mulle ainakaan tule semmoinen fiilis, että joo, hyvä, että täällä niin kuin hoidetaan meidän yhteisiä asioita niin kuin näin. Jos olisin jonkin puolueen kiivas kannattaa, niin sitten mä voisin varmaan seurata sitä puoluetta ja poimia sieltä kaikki ne hyvät puheenvuorot ja tälleen, niin kuin, jotka on mukaan samaa mieltä. Ja sitten olla silleen, että joo, toi on hyvä jätkä. Toi on hyvä jätkä, sä otti ton puheeksi. Että hienosti toimittu tämä puolue.
Mutta silleen, niin jos katsoo sitä kokonaiskuvaa, niin kyllä siinä on jotain vielä. Pakko siinä on olla jotain vielä. Ei tää voi mennä näin. Ei voi mennä vuodesta toiseen näin. Voi. Surkeeta on. Täysin surkeeta. Mun kahvi on kylmättynyt. Mielipiteitä kahvin kylmättymisestä noin yleisesti. No enemmän mä tykkäisin kahvista lämpöisenä. Mutta tosi usein mä oon niin hajamielinen, että mä otan niin kun kupillisen kahvia. Anteeksi muuten, jos tää niin kun värinä häiritsee niin kun tätä äänityksen laatua. Mä tiedän, että äänityslaite ei ole ehkä mikään ihanteellisin, mutta tää on siitä huolimatta niin tähän hätään about paras väline, mikä mulla on. Mutta joo, mä oon sen verran hajamielinen ihminen, että monesti mä keitän itselleni kahvia ja otan sen tuohon kuppiin ja sitten mä menen tuohon tietokoneelle ja teen juttuja. Ja sitten mä unohdan sen kahvikupin, vaikka se on niinku mulla tässä näin. Mä en oikeastaan tiedä, mitä siinä niinku tapahtuu, koska niinku mä tykkään kahvista, mä haluan juoda sen kahvin. Mä oon keittänyt sen kahvin itselleni sen takia, että mä juon sen kahvin ja tykkään siitä. Mut sit se vaan jää. Ei voi mitään, mä oon hajamielinen. Hajamielisyys on ikävä attribuutti ihmiselle. Siitä voi opetella tapoja, millä niinku diilaa asian kanssa. Mutta hajamieliset ihmiset monesti, niin ne ei itse tykkää siitä, että ne on hajamielisiä. Mutta siitä huolimatta se toistuu kerta toisensa perään. Se on. Mitäs muut? Aikaa on nyt mennyt. Kauankohan sitä on mennyt? 52 minuuttia. Aika jees. Ollaan päästy tähän asti. Mun mielestä on aika hämmästyttävää, jos joku katselee tänne asti. Toki mä ajattelin ennen tähän projektiin ryhtymistä, että mä tekisin tämän niin kuin mahdollisimman paljon sellaisella mentaliteetilla ja sellaisella niin kuin ikään kuin mä tekisin tätä jo niin kuin jollekin yleisölle, joka mulla olisi olemassa. Niin, että mä tekisin tämän samaan tapaan, kun mä tekisin sen, jos mulla olisi siellä 1000 ihmistä katsomassa. Mutta mulla ei ole. Mun on mahdotonta olla ajattelematta sitä aina aika ajoin. Järjetön proggis. Järjetön minä. Mutta toivottavasti tästä jää jotain käteen ja opitaan jotain. Ensi kerralla sitten saadaan paljon eheämpi, parempi paketti. Ja mulla on vankka luotto siihen, että jos mä teen 100 podcastia, niin sen jälkeen mä osaisin tehdä jo podcastin niin hyvin, että mun mielestä sitä voisi joku muukin kuunnella. Mä toivon näin. En tiedä montako podcastia tuun tekemään. Mutta toistaiseksi niin ei tämä nyt mitenkään valtavan negatiivinen kokemus ole ollut. Mä pahoittelen sitä kohtaa, kun mä puhuin siitä Vuoristo-Karabahin sodasta. Olisi ehkä pitänyt niin kuin enemmän keskittyä niihin viimeaikaisiin tapahtumiin, eikä vaan kertoa siitä, mitä niin kuin joskus Neuvostoliiton aikana on tapahtunut. Mutta se on mahdotonta puhua tällaisesta konfliktista kertomatta sen historiaa. Historia. Puhutaan mun suhteesta historiaan. Muistakaa lapset, aikuiset, kaikki ihmiset aina semmonen viisaus, että never say never. Yläasteella
lukiossa, niin en ollut iso historianopetuksen fani. Mä en tykännyt olla siellä tunneilla, mä en tykännyt lukea niitä asioita siihen kokeisiin, ja mun mielestä historia oli ihan mälsää koulussa näin. Ja tää sitten oikeastaan johti semmoiseen virhekuvitelmaan, että mä ajattelen, että mä en tykkää historiasta. Jos lähdetään tälle tielle ja mietitään, kuinka paljon koulu pilaa niin kuin nuorten ihmisten asenteita erilaisia asioita kohtaan, niin se on varmasti niin kuin todella paljon. Todella paljon on ihmisiä, jotka ajattelee, että he ei tykkää jostain vain sen takia, että heillä oli huono opettaja koulussa, joka opetti sitä tiettyä asiaa. Ja se on aika ikävää, jos sitä rupeaa miettimään. Mutta joo, historiaa en oikein silleen hirveästi tykännyt. Sitten lukiossa mä kävin jonkun hissa-kolmoskurssi ja se oli ihan jees. Siellä muun muassa muistan sinänsä ikuisesti, kun me oli tämmöinen hyvin mielenkiintoinen historianopettaja. Se yleensä vaan höpötteli omiansa siellä. Tai se ei se nyt höpötellyt, mutta se kertoi omia juttujansa paljon. Omia näkemyksiänsä ja sellaisia niin kuin ajatuksia herättäviä juttuja. Monia oppilaita ei kiinnostanut pätkän vertaan, mitä se siellä puhuu, mutta mulle kyllä jäi jotain mieleen. Ja mun mielestä se oli ihan sinänsä hyvä opettaja. Varmaan historianopettajan kuuluukin niin kuin vaan saada ihmisiä ajattelemaan asioita itse. Niin hän kysyi jollain tunnilla tämmöisen, niin kuin, että joo, käsi ylös kaikki ne, jotka uskoo, että meidän elinikänä tulee vielä syttymään niin kuin 3. maailmansota. Ja varmaan 80% niin kuin oppilaista nosti käden. Itse en nostanut, mutta mä olin sinänsä niin kuin järkyttynyt siitä ja se on jäänyt mulle mieleen. Ihmiset tämmöisestä niin kuin ajatusmallista, että ei pelkästään se, että niin kuin pelätään sitä mahdollisuutta, vaan ihmiset on sitä mieltä, että näin tulee todennäköisesti jossain vaiheessa käymään. Et kun kysytään, että uskotko, että sun eliniän aikana syttyy sota? On silleen, että joo, varmaan. Mihinkä tämmöinen ajattelu sitten perustuu? Koska sitä kuvittelisi, että kun ihmiset kysyy tämmöisen kysymyksen, että uskotko, että sinun elinikänäsi tulee tapahtumaan tällaista, niin hän ensin peilaisi siihen, että mitä hänen elinikänään on jo tapahtunut. Ja sitten ajattelisi, että no jos asiat jatkaa niin kuin nykyisiä kehityskulkujaan, niin sitten asiat pysyy suhteellisen samanlaisena. Ja sitten tästä varmaan niin kuin looginen toteama olisi se, että ei tapahdu mitään. Mutta sitten tullaan siihen, että niin kun, tämmöistä yllättäviä ja muutoksellisia asioita, niitähän ei tällä logiikalla pysty ikinä ennustamaan. Mutta silti niin kun me ollaan aina varauduttu mielessämme siihen, että entä jos tulee zombiapokalypsi? Että näillä kuvitelmilla on aika iso rooli. Ja sillä, mitä niin kun ne kaiken maailman fiktio- ja media-hommissa niin näytetään, niin se saa meidät miettimään, että mitä kaikkea voisi tapahtua. Interstellarin, jos käyt katsomassa elokuvissa, niin sen jälkeen sä tulet sieltä miettien, niin kuin pois miettien sillä, että vau, voisikohan tolleen oikeasti tapahtua? Ja usein niin tämmöiset fiktiiviset elokuvat tai muut, niin ne tehdään nimenomaan sillä ajatuksella, että niistä tehdään niin kuin mahdollisimman sinänsä niin kuin todentuntoisia, että joo, näin voisi tapahtua, koska sitten se on kiehtovampaa ihmisille. Eli kun opettaja kysyy luokaltaan, uskotko, että sinun elinikänäsi tulee syttymään 3. maailmansota, niin se oppilas ajattelee mielessään, että maailmansotia on syttynyt tähänkin asti. Ja että
mä oon joskus miettinyt tätä, mutta niin mä oon joskus katsonut, että tällaista niin kuin jotain. Mä olen joskus miettinyt sitä mahdollisuutta, että jos Venäjä hyökkäisi Suomeen, sitä. Niin oppilas miettii sitä. Oppilas on miettinyt sitä, kun se on katsonut elokuvan 3. maailmansodasta. Oppilas on miettinyt sitä, kun se on lukenut uutisia sitä, kuinka Venäjä hyökkää Ukrainaan. Niin tässä valossa tarkasteltuna se ei enää tunnukaan niin järjettömältä heittää tämmöinen oletus ilmoille, että joo, kyllä varmaan syttyy jossain vaiheessa, jos sitä peilaa näihin kaikkiin muihin asioihin. Siitä huolimatta mun mielestä sillä ei ole totuusperää. Ja no en tiedä, pitäisikö opetusta tältä osin jotenkin uudistaa, mutta mä oon viime vuosina törmännyt tosi paljon, ehkä osittain oman kuplautumisen johdosta, mutta niin kuin tosi paljon on törmännyt niin kuin sellaisiin ennustuksiin tai oletuksiin siitä, mitä tulevaisuudessa tapahtuu, jota mä oon kuullut mun kanssa ihmisiltä, jotka on järkyttäneet minua syvästi. Että niin, kyllä. Nythän trendikkäimpänä on varmasti ilmastonmuutokseen liittyvät uhkakuvat. Ja niitä mä mietin itsekin jatkuvasti. Siitä, että mitä tapahtuu. Mitä tapahtuu, jos näin tapahtuu. Ja jos näin tapahtuu, niin mitä sitten tapahtuu. Että jos tällä hetkellä varmaan maailman tuottavimpia viljelymaastoja on Intia. Intian pohjoisosat, siellä ne tulvivat jokilaaksot. Siellä pystyy yksi ihminen viljelemään niin paljon riisiä, että niinku siitä voi niinku antaa puolet ilmatteeksi pois ja silti se niinku. Joo, pointti on se, että pystyy viljelemään paljon. Tästä syystä Intia on maailman toiseksi väkirikkain maa ja sitten tulee varmaan väkirikkain seuraavien 10 vuosien kuluessa. Okei, ja jos otetaan sitten niinku tämmöinen fakta, että ilmasto lämpenee, jos otetaan tämmöinen ennustus, että ilmaston lämpeneminen kuivattaa tässä niinku kääntöpiirien, kravun ja kauriin kääntöpiirien niin välissä olevaa maastoa. Ja sitten heitetään pahin mahdollinen skenaario on se, että siellä ei pysty enää viljelemään. Ja sitten mietitään, että mitä sen maailman väkirikkaan valtio, mitä siellä tapahtuu, mitä maailmalle tapahtuu, jos näin käy, että viljely loppuu tällä alueella. Mistä ne saa sen ruokansa, mitä ne ihmiset tekee, montako ihmistä kuolee, syttyykö sota? No kyllä syttyy. Näitä mä mietin itsekin tosi paljon. Mutta siitä huolimatta on hyvä aina, tai niin kuin mun mielestä välttämätöntä aina välillä ottaa se askel taakse ja olla silleen, että tässä on aika paljon niin kuin jos-juttuja tässä matkalla. Jos käy näin. Ja tässä myöskin tämmöisissä kuvitelmissa oletetaan se, että niin kuin se muutos olisi samanaikaista näillä kaikilla vaiheilla. Se, että niin kuin, todellisuudessa kuivuminen varmaan niin se tapahtuu vuosien mittaan. Se ei tapahdu yhtäkkiä. Tämä todennäköisesti ei olisi yhtäkkiä tapahtuva kriisi, vaan semmoinen, joka pahenee vuosi vuodelta. Ja se muuttaa jo sit niinku sitä, että okei, sota ei välttämättä syty, vaan saattaa muodostua konflikti valtioiden välille, joka muistuttaa enemmän tai vähemmän sotaa. Fakta kumminkin on se, että sota ei ole. Uudestaan. Fakta on kumminkin se, että suurin osa meistä on riippuvaisia niin kuin maailmantaloudesta meidän hyvinvoinnin eteen. Suomessa me ei tällä hetkellä viljellä tarpeeksi asioita, että me pystyttäisiin ruokkimaan koko suomalainen kansa. En tiedä tarkalleen, kuinka monta ihmistä pystytään ruokkimaan Suomen lihataloudella tai perunoilla tai vehnällä. Varmasti suuri osa, mutta ei kaikkia.
että sen takia meillä on tuontitavaraa, me tuodaan ruokatarvikkeita muualta maailmasta. Mihinkäs mä olen menossa tässä näin? Niin, joo, eli toisin sanoen Suomessa me ollaan riippuvaisia siitä, että meidän niin kuin tavallisella kansalaisilla on ostovoimaa ostaa sieltä Espanjasta niitä kurkkuja, tomaatteja tai kurkkuja tehdään Suomessa, tomaatteja, jotain muuta. Tomaattimurskaa Italiasta, muttia. Et jos menee tuonne kauppaan ja ostaa ruokatarvikkeita, niin varmasti about puolet tai enemmän niistä on ulkomailta peräisin. Ja se on mun mielestä ihan ok ja se on hyvä asia, näin sen kuuluukin mennä. Kaiken saa halvemmalla, kun ne teettää ulkomailla. Mutta se johtaa siihen, että me ollaan riippuvaisia siitä taloudellisesta hyvinvoinnista. Okei, Suomessa me ollaan riippuvaisia taloudellisesta hyvinvoinnista. Me ollaan riippuvaisia meidän BKT:stä. Jos tulee mahtava, surkea, järisyttävä talouskriisi ja mediaani kotitalouden rahavarat hupenee 100% ja ihmisillä ei enää ole varaa ostaa ruokaa, niin mistä me hommataan ruokaa? Enpä tiedä. Joo, eli talous on tärkeää. Maailman valtiot, ihmiset on riippuvaisia taloudesta. Jos talous menee huonosti, ihmiset nääntyy nälkään. Okei, tästä tullaan sitten toiseen pointtiin, eli sota on huonoksi taloudelle. Venäjä ei ole hyötynyt taloudellisesti mitään siitä, että ne valtasi Krimin. Ei mitään, ne on mennyt päin persettä. No ei välttämättä. Se jää nähtäväksi, että onko siitä niin kuin pitkällä aikavälillä hyötyä niille, saattaa hyvinkin olla. Mutta se, että kun Venäjä hyökkää Ukrainaan, Eurooppa kokee tämän niin kuin hyökkäyksen tai aggressiona Venäjän osalta niin kuin Eurooppaa kohtaan, niin vasta hyökkäyksenä Eurooppa ei valtaa jotain Murmanskia omalla armeijallaan, vaan Eurooppa asettaa talouspakotteet, jolla on aivan niin kuin samassa mittakaavassa niin kuin se vahinko, mitä aiheutetaan sille vastapuolelle, niin on talouspakotteella. Eli nykypäivänä, jos sä haluat kiristää jonkun toisen valtion tekemään asioita ja sulla on niin kuin valtaa siihen, niin sun ei kannata hyökätä sinne, vaan sun pitää laittaa talouspakotteet. Tästä sitten tullaan niin kuin USA:n Iranin suhteeseen esimerkiksi viime vuosikymmeninä, miten se on kehittynyt. Ja se niin kuin, en pidä mitenkään todennäköisenä, että USA hyökkäisi Iraniin. He saattaa tehdä jotain tämmöisiä, niin kuin ne murhassa jonkun yhden ISIS-äijän vai mikä se oli, sen Soleimani. Mutta niin se, että jos USA haluaa aiheuttaa haittaa Iranille ja kiristää sitä valtiota, niin siihen on toimivampia keinoja kuin hyökätä sinne suoraan sotilasmahdilla. Siihen voi suorittaa epäsuoraa sodankäyntiä, jos joku toinen hyökkää. USA maksaa jollekin toiselle, että ne hyökkää sinne Iraniin, tai USA maksaa Iranin sisällä oleville jollekin vallankumoukselliselle, että ne rupeaa räjäyttelemään siellä paikkoja terrorismin nimessä. Ongelma on se, että Iranissa ei ole tällä hetkellä tämmöistä niin kuin sisäistä konfliktia minkäänlaista. Niin. Se, että niin kuin vaikuttamisen keinot, tai se, että niin kuin jos halutaan kiristää, halutaan saada aikaan haittaa jollekin toiselle maalle, niin siihen on tehokkaampia keinoja kuin sota. Sota varmaan on sitten se viimeinen keino, eikä se niin kuin mahdotonta ole todellakaan, että kolmas maailmansota syttyisi, mutta mä en ymmärrä miksi, tai mikä sen aiheuttaisi, niin siihen tarvii jo aika paljon niin kuin kuvitelmia siihen perustalle, että mikä aiheuttaisi sellaisen maailmantilanteen, että syttyisi maailmansota. Siihen se voi tapahtua, että niin kuin kaikki menee tosi päin persettä niin kuin monella tapaa ja näin, mutta niin kuin ymmärrettävä on, että sellainen maailma, jossa syttyy maailmansota, niin siinä maailmassa on jo aika paljon asioita pielessä, jota täytyisi ensin kuvitella, miten ne menee pieleen. Ne voi todella hyvin mennä pieleen
Mutta se niin kuin käytännössä tarkoittaa paluuta 40-luvulle. Se tarkoittaisi paluuta sellaiseen maailmanaikaan, että valtiot ja niiden talousalueet ei käy kauppaa keskenään. Tarkoittaisi niin kuin paluuta sellaiseen aikaan, että Suomessa niin suomalaiset viljelee itse oman ruokansa itselleen. Ja jos teillä on isovanhempia tai muita, jotka on syntyneet tyyliin sotia edeltävänä aikana tai sotien jälkeen, anyway, aikana ennen kuin Suomessa oli kansainvälistä tällaista isoa teollisuutta ja sen rakentamaa hyvinvointia, niin he voi kyllä kertoa, että mikä se elämän tai niin kuin elintaso oli siihen aikaan. Että millaista se on, jos jokainen valtio tuottaa itselleen kaiken, mitä se tarvii. Se on täysin selvää, että tällaisessa maailmassa kaikki valtiot käytännössä niin kärsis enemmän tai vähemmän. Jokainen valtio muistuttaisi enemmän tai vähemmän nykyistä Pohjois-Koreaa niin kuin sieltä hyvinvoinnin tasolta. Siinä hyvin pitkästi muotoiltuna mun ajatuksia 3. maailmansotaan liittyen. Semmoinen maailma, jossa syntyisi 3. maailmansota, niin on it's already fucked up. Joo. Enkä nyt sanoisi, että se on mahdotonta, että maailma olisi niin fucked up, mutta silti, hei, ihmiset pelkää sitä niin kuin sotaa tosi paljon. Tai niin kuin se on niin kuin se sotaan konkretisoituu se kurjuus, mitä tapahtuisi maailmassa. Se ihmisillä mielessä niin konkretisoituu siihen sotaan, koska se on niin kuin historiallisesti tämmöinen iso juttu. Sota, maailmansota. Itse olen sitä leiriä, joka uskoo, että tulevaisuuden historioitsijat nimeää nykyisen monimaailmallisen sotakonfliktin ehkä maailmansota 3. Eli se, mitä tapahtuu Lähi-idässä. What? En mä tiedä. Mä olen kuitenkin varma siitä, että toisen maailmansodan kaltaista sotakonflikteja ei tietenkään tule ikinä missään enää tapahtumaan. Joo, sen mä voin ennustaa. Että toista maailmansotaa ei tule uudestaan semmoista. Mutta joo, olisikohan mulla jotain muuta vielä tässä? Mä tossa just tsekkasin kalenterista, että mä oon nyt 2,5 viikkoa odotellut yhtä vinyyliä tuolta USAsta. Perjantaina tulee 3 viikkoa täyteen. Mä tsekkasin sieltä nettisivulta ja ne sanoi, että international shipments yleensä kestää 2-6 viikkoa. Ja kyseessä on albumi, jota mä niin haluaisin kuunnella. Mä niin paljon haluaisin kuunnella sen Spotifysta, mutta mä menin lupaan itselleni, että mä kuuntelen sen ensimmäistä kertaa vasta sit, kun se vinyyli on tossa noin. Mut koville ottaa tällä hetkellä. Kyseessä on ehdottomasti niin kuin lempiartisteja. Ja niiden uusi levy, tai sen uusi levy on ollut ulkona jo sen kohta 3 viikkoa. Niin kyllä ottaa koville meinaa niin koville. Kyllä. Kiitos kaikki ihanat katselijat, kuuntelijat, jotka kuuntelitte tähän asti. Nyt mä varmaan lopetan tän tältä erää. Uutta jaksoa tulos pian. Stay tuned. Jos nyt mukaan ihan oikeasti joku katsoo tän loppuun, niin saa laittaa mulle viestiä, laittaa palautetta. Voin jopa tuoda teidät vieraaksi tänne. Mulla on isot suunnitelmat. Tähän tulee valtava studio ja mä hommaan hienot mikrofonit, järjestelmäkameran, jolla mä kuvaan tätä koko sirkusta. Ja valot, joo, mullahan siis tää on toi ikkuna, josta tää valo tulee mun faceen.
sitäkin mä kokeilin muutaman kerran, että mikä kulma täällä mun asunnossa oli sellainen, millä pystyy kuvaamaan tällä mun hienolla GoPro-kamerallani. Ja totesin, että tämä on niin kuin ainut niin kuin edes hieman kelvollisen näköinen tämä kulma tässä. Mutta hei, kiitos paljon kaikille kuuntelijoille. Ollaan yhteyksissä. Ja mukavaa syksyn jatkoa, ja vaikka ulkona on pimeää, niin muistakaa syödä sitä D-vitamiinia ja pitää huolta, että elämä ei ole siitä huolimatta synkkää. Moi moi!